Tervehdys arvon pelikansa, se on Merkur linjoilla. Tervetuloa perjantai-postin pariin, ja mä tiedän saman tien siellä ihmiset järkyttyy, mikä PP tämä on, kun se on kuvattu näin eikä näin. Ja siis se, että mä oon tosiaan PP:t kuvannut, kaikki muutkin unboxingit iPhoneilla tähän mennessä. Ja niin siinä on aina se oma taistelu, se kamera, mikä on paras mahdollinen, en mä tiedä, onko tääkään sen parempi, mutta kuitenkin, kamera hieman ihkee, plus se, että se joutuu laittaa sitten koneeseen kiinni, ja siinä vaiheessa iTunes pomppaa, että hei, mulla on päivitys, päivitä itsesi, ja sitten se rupeaa synkronoimaan, ja sen jälkeen se on silleen, että sä et pysty vaan drag and drop videoita puhelimelta koneelle, vaan se aina haluaa synkronoida, että hän haluaa päivittää kaikkia bla bla bla. Ja mä ajattelin, että voitais koittaa nyt vetää hieman tänne erilainen PP. Pikkasen rikotaan tätä pitkää traditio, mutta ajat muuttuu. Eli webbikameraa käytetään hyväksemme ja kuvaillaan sitä kautta. Ja nyt saman tien se tulee, että no minkä takia ei naamaa sitten näy. Mutta kuitenkin nämä on se prioriteetti näissä videoissa. Meillä on digitaalista tullut myös, joten käydään ne tsiigaamassa tässä alkuun. Ne löytyy sieltä tuttuun tyyliin ja sitten tullaan takaisin tänne. Näin se menee. Ja tervehdys täältä Steamin puolelta myös. Käydään tsiigaamassa, mitä tänne on tullut. Meillä on 4 lahjaa, 2 pyyntöä. Käydään katsomassa, mikä juttu täällä menee. Ensimmäisenä meillä saapuu Fallout New Vegas Courier Stash. Kuriiri ottaa huikan vodkaa ja jatkaa kostomatkaansa. Apunan erilaisia aseita ja välineitä, jotka hänelle ojennetaan. Nyt on aika. Miner99, lämmin kiitos. Fallout New Vegasia mä itse asiassa en oo hirveän paljon pelannut. Kyseinen peli multa löytyy. Ja mä oon vähän sellaista henkistä sotaa käynyt sen pelin kanssa. Jostain syystä mulla on hirveä sellainen pakottava tarve verrata sitä kolmoseen jollain tavalla. Mä tykkäsin kolmosesta. Ja mä myös tykkään New Vegasista sen verran, mitä mä oon sitä pelannut, mutta mä en ole ikinä päässyt sitä pelaamaan sitten, tai ei ole tullut pelattua hirveän pitkälle. Ja pelillisesti New Vegas on todella paljon parempi, mitä kolmonen mun mielestä, mutta sitten taas tarinallisesti kolmonen tuntuu paremmalta. Siis varmasti New Vegasin tarina lähtee käyntiin sitä kunnolla, mutta jollain tavalla se vaan tuntuu hieman sellaista randomilta se alku ainakin siinä, kun taas kolmonen heti alusta asti on hyvin sellainen henkilökohtaisempi. Vaikka toki nyt naamaan ampuminen on myös aika henkilökohtainen kauna, mutta se, että sä synnyt vaultissa, sä elät, kasvat vaultissa, ja sen jälkeen sun isä sieltä katoaa mystisesti, ja sun kaikki on sun perässä ja kimpussa, niin se jollain tavalla niin kun tuntuu henkkohtaisemmalta. Ja sitten taas tämä New Vegas koskaan päässyt oikein kiinni siihen juoneen täysin. Toki en antanut sille hirveän oikein mahdollisuuttakaan. Maailma ja gameplay New Vegasissa parempaa, tarina kolmosessa tuntuu ainakin paremmalta. Joten sen vuoksi en ole ikinä päässyt läpi asti, enkä hirveänkään pitkälle pelannut, mutta jossain vaiheessa, jos New Vegasia tulee pelattua, niin ilmeisesti jonkunnäköinen DLC-lisäsetti, niin sanotustikin. Hyväksi tämä lahja, lisäällään sitten kirjastoon myöhemmin nimet ylös siitä. Minerille iso kiitos. Ja niin seuraavana meiltä löytyy sitten Make It Indie. Ja pelintekijä Merkur, elämän pelintekijä on pelottavaa, koe se itse. Ja nyt mun täytyy sanoa, että mä en tiedä yhtään, mikä tää on. Horrors of Stalk You, Attempt to Survive, 7 Days, as an indie developer. Onko kyseessä peli? Mä luulen, että tää on niin jonkunnäköinen dokumentti periaatteessa sellainen. Mutta sitten taas toisaalta, miten sä voit, varmaan jos tiimissä olisi dokumentti, niin se olisi varmaan sille kaikille katsottavissa. Mutta ilmeisesti jonkunnäköinen kauhupeli. Se täytyy 7 päivää selvitä indie-developerina jotain stalkeri perästä, jotain vastaavaa. En tiedä, en kyllä tiedä. Never heard peli, mutta niin pikkasen mielenkiinto kyllä heräs. Kai se voi virallisesti sitten tässä vaiheessa julkaista, niin kuin hashtag potentiaalinen striimipeli. Mutta Minerille iso kiitos tästä. Oli erittäin mielenkiintoinen oloinen kyllä. Tätä varmasti tulee kyllä testattua jossain vaiheessa. Syöksetään lahja nimi ylös myöhemmin. Ja seuraavalta löytyy Aliens vs. Predator. Merkkari, this some good shit. Ja lahjoittana on Oderin Doom Metuant. Näin. Ja siellä seuraavana on myös sitten Aliens vs. Predator Collection. Ja mä en ole itse asiassa nyt yhtään varma, että onko kyseessä. Jos vaikka jaksoitte tästä Let's Playn, ja kyse on Resident Evililta, iso kiitos, sekä iso kiitos myös Oderin Doom Metuantilta. Ilmeisesti on sama peli, koska siis Aliens vs. Predator on,
on siis Aliens vs. Predator, sitten on AVP 2. Ja sen jälkeen tuli rebootti, jonkunnäköinen uusi peli, mikä oli Aliens vs. Predator, joka ilmeisesti on tää, joka on myös ilmeisesti niin kuin tää. Ja tota noin niin, mutta tää on collection, eli siinä löytyy jotain muita juttuja sekaisin. Mä mietin, ettei mene tota noin niin. Niin, se on aina vähän sellainen hankala, kun tulee kaksi peliä, tai samaa peliä, niin silleen niin kuin, totta kai mä otan vastaan molemmat, mutta mahdollisesti jommasta kummasta tai siis toisesta ilmeisesti sitten jonkunnäköistä giveawayta jossain välissä. Tai sitten, jos tosiaan lahjoittaja haluaa pelin vielä takaisin itselle, että okei, sulle annettiin jotain, niin haluatko tämän mahdollisesti sitten takaisin. Mutta tota noin, niin kummallekin erittäin, nyt siellä huutelee tota noin, kaikki ohjelmat. Erittäin isot kiitokset. Ja tota noin, niin jos tästä jaksa tehdä Let's Play, niin itse asiassa tämä toivelistalla on Aliens vs. Predator ollut tämä uudempi. Ja tota noin, niin tässä on pitkän aikaa puhunut siitä, että viikonloppukauhut palaisi ruutuun, niin jossain vaiheessa viikonloppukauhui kyllä, niin AVP, tämä rebootti, on ollut suunnitteilla. Ja tota noin, niin hyvin mahdollista on, että tämä sitten ennemmin tai myöhemmin tästä pelailua tulee. Ja tota noin, niin ODM:lle, mä sanon lyhennän hienosti, ODM:lle sekä Resident Evil molemmille erittäin suuret kiitokset. Hyväksytään nyt molemmat lahjat ja tota noin, niin jääköön toinen sitten tavaraluetteloon ja mahdollisesti giveawayna, ja siinä sitten vielä shoutouttiin siihen suuntaan, että kuka giveawayn sitten loppupeleissä mahdollisti. Tällainen digitaalinen tällä kertaa, erittäin iso kiitos, siellä on mielenkiintoisia tekeleitä kaiken puolin, ja tota noin, niin ei muuten kuin pompataan takaisin sen sohvan puolelle katsomaan, mitä sieltä löytyy. Ja täällä ollaan jälleen kerran digitaaliset hoidettu, lämmin kiitos, sinne tuli mielenkiintoista pelattavaa. Ja tota noin, lähdetään tsiigaan tota noin, niin tätä, mikä ihme täältä löytyy. Kohtalaisen kookas paketti, kuten näkee, osoitteet ollaan vähän sutattu, lähetteen osoitteet sun muut. Ja tota noin, niin tänään mä kävin sen hakemassa, on torstaipäivä. Mä kävin sen hakemassa ja oli sen verta ihan sellainen nätti keli. Mä ajattelin, että vois mennä kävellen, ihan vittuuksellaan kävellen tonne kaupunkiin reppu selkään, ja puolustavallis matkaa armoton kaatosade. Oli sillä, että fuck. Ja siinä vaiheessa mä rupesin toivoon, että älä ole iso laatikko. Ja se oli iso laatikko, joka ei täysin mahtunut mun reppuun. Joten pikkasen on vähän kosteutta täällä toisessa päässä. Mä toivon, että se ei ole mennyt läpi asti, ja mä toivon, että siellä sisällä ollutta, mitä ikinä onkaan, niin ei ole mennyt pilalle millään tavalla. Mutta tosi ikävään saumaan sitten vesisade saapui. Pikkasen otti laatikko hittiä, mutta tota noin niin. Toivottavasti kaikki on kondiksessa. Minkä takia se teippejä täällä ei ollut, eli tää on ihan tällaisena vaan tota noin. Joku siellä liikkuu, herra jestas, ja tota, nyt ensimmäistä kertaa avataan kahdella kädellä tämä juttu. Ja siis mä pohjustan sitä myös silleen, niin kun, että mä nyt oon kuitenkin tästä niin kun 50 perjantai-postin verran avannut juttu yhdellä kädellä, toinen käsi selän takana. Ja tota noin, niin mä olen todistanut sen, että mä pystyn sen myös yhdellä kädellä, joten helpotetaan meikäläisen elämää ja lähdetään kahden käden avaukseen. Siikataan, mitä täällä on, se avautuu siitä. Finlayson komea kukkalaatikko. Se on auki. Ja kissa, tuu tän, siinä sun paikkas. Siihen se tuli. Pikainen tervehdys. Kissa. Analysoi laatikko, mitä sieltä löytyy? Tiukkaa vääntöä. Tosi vaikea sanoa. Kissa on vähän äimänä itsekin, että mitä siellä on, mutta tota noin, jää siihen chillailemaan ja tota noin. Noin, te tuutte sieltä. Lähetä tsiikaa, eli paketti auki. Ja se avautuu. Et me pöydällä. Sieltä löytyy, herra jästä, sieltä löytyy karkkia, sieltä löytyy kahvia, sieltä löytyy kirje. Jukolistus. Katsotaanpas tota noin niin. Kirjeslappunen. Kissa nyt sooloo ihan täysin tossa jotain omaa. Ja tota noin niin. Kas näin. Kaatan varmasti tota noin niin sai myös sitten näyttää tässä vaiheessa. Joo. Hei Merkur, tämä on ensimmäinen kun lähetän fanipostia sinulle. Suositut pelivideot ovat The Last of Us, Dead Space ja Dead Space 2. Ne on hyviä. Muista pelata niitä pelejä. Terveisin. Mä en tiedä, vittikö minun oikein nimi tuli tossa, mutta tota noin, niin, sanotaan JP, tälleen lyhennettynä.
lyhennettynä YouTube-nimi ja oikea nimi. Okei, eli samalla nimellä löytyy myös YouTubesta, joten JP. Varmasti kaikki se näkyy nyt siinä ruudulla kanssa. Kissa, haluatko sanoa jotain? PS... tuli myös presidenttipollu ja merkkari, miksi? Nehän sillä näyttäisi olevan. Herra jestas, kyllä, kyllä. Eli siis kahvia. Kahvi. Presidenttikahvi. That's the shit. Ja tota noin, mä en itse asiassa hirveän paljon ole presidenttiä oikeastaan juonut. Sehän on aika kehuttu. Kehuttu kahvimerkki. Mä olen sanonut kulta, hei, siis juhlamokkaa juovani, mutta mä oon siitäkin muuttanut pois. Mä kaverilta tosiaan Löfsbergia sain, ja mä oon nykyään aika lailla Löfsbergin fani. Presidentti, hype, niin sanotusti, pakko keittää kyllä tosta tumpit. Ja tota noin, niin tuttuun tyyli polluja, ne on ikuinen klassikko, ne ei koskaan vanhene. Ikea-reissulta vielä travel packi, tota noin, niin Candy World siinä vieressä. Travel packi. Se kehottomasti Fazerin lanseeraamia nimikkokarkkeja. Siis joo, näissähän kysyttiin multa silloin lupaa, että voiko Fazer ruveta tekemään merkkareita. Ja mä olin silleen niin kuin, että no okei, tämän kerran, yes. Eli sieltä löytyy kahvia, polluja ja merkkareita ja tota noin, niin kahvit vielä siihen sekä sitten mun kirjes, joka siihen päälle tulee. Hirveämmäs näitäkin tälleen näin hienosti. Ne. Asettelun ihme lapsi. Kas näin, siinä. Tällainen perjantai-posti tällä kertaa, ja tota noin, tosiaan pikkasen erilainen. Mä ajattelin koittaa webbikameraa käyttää hyväkseni, helpottaakseni pikkasen omaa elämääni, ja mahdollisesti myös sitten niin sanotustikin laatu voisi hieman parantua ehkä näissä, jos nyt näissä missään mitään koskaan laatua on ollut. JP:lle iso kiitos, paketista, helvetin monen selviytymispäkki, tämän Survivor-kitti, ja tota noin, mitä te kissa katsotte sieltä tolle typerästi? Ja kiitokset myös digitaalisista. Siellä tuli mukavia tekeleitä sieltä myös, ja kissakin näytti tuosta tuollaiset hei-heitteille. Aina myös nyt jengi haluaa nähdä kissanne. Siinä se on. Kissa. Hei kissa. Sano ihmisille hei. Kyllä. Yes. Tällainen perjantai-posti tällä kertaa. Erittäin isot kiitokset. Thumbs up. Ja tota noin, niin nähdään varmasti pelailujen sekä muiden videoiden parissa. Oikein loistavat jatkotaan teille kaikille. Se on meikäläisen puolesta. Moi!